Niin, terve. Tätä videohan ei voitu kuvata heti Lapualaisen kisan jälkeen, koska mä olin niin raivoissani. Ja nyt tää on kolmas yritys tänään, koska ensin mä yritin yksin kuvata tätä, ja sit Juha yritti kuvata tätä, mutta mä olin liian negatiivinen, joten sitä ei hyväksytty. Joten nyt mä yritän tsempata. Teitä. Eli me oltiin nyt Lapualla kisoissa ja ensin piti hakea se auto tietysti Aijitekiltä, koska se on ollut siellä hoidossa ja mä oon tosi kiitollinen siitä, että Aijitekillä sitä on laitettu kuntoon ja kaikkia niitä puutteita on siihen autoon fiksattu ja tehty ja korjattu, mitä siitä on puuttunut, eli että mä voisin ajaa jotain muitakin kisoja kuin tuota Sladimastersia. Mut joo, sielläkin piti ensin vielä vähän hitsata, kun se vaihteen siirtää ja meinasi olla vähän poikki ja muuta. Mut joo, me mentiin Lapualle ajamaan, lauantai oli siis reeniä. Heti siinä kättelyssä, ennen kuin mä olin metriäkään ajanut luisussa, niin mä sain molemmat vetarit poikki. Ja siitähän se alamäki sitten alkoi. Joten oli ihan hyviäkin vetoja. Montakin oli hyvää. Peräkkäinkin tuli monta hyvää. Kyllä, kyllä. Ja siis jos ei muuta, niin olihan se tosi vaikea rataprofiili niin kuin mulle. Ja se ei oikein tuntunut sopivan tuolle autolle, kun mikään vaihdekaan ei ollut oikein hyvä. Ja kaikki oli vaikeeta, että varmaan se niinku opetti mulle jotakin. Mitä se opetti? No sitä mä en vielä tiedä. Varmaan niinku jotakin tällaista niinku kestämään pettymyksiä ja kasvattaa mua ihmisenä. Ja no mitä muuta siinä autossa oli? Oliko se käsijarruongelma niinku ajon suhteen? Ohjaus on ilmeisesti jotenkin jäykkä nyt. Niin ei nyt vaan, on se ollut koko ajan. Tai niin ollut, mutta tuossa rataprofiilissa nyt korostui. Tuossa se korostui, koska kun mä en voi ajaa niin kuin yhdellä kädellä, niin se aiheutti tosi isoja ongelmia. Ja sitten kun se käsijarru ei irrottanut, että mä joudun tosi paljon tehdä vaan niin kuin töitä näiden asioiden kanssa. Ja sitten mä en oikein tykkää siitä, että mä joudun sillä kakkosella ajamaan, koska se nyt on vaan vähän niin kuin lame. Mutta lyhykäisyydessään siis lauantaina hajosi pari vannetta ja ei kun silloin vasta yksi vanne, sunnuntaina toinen, sitten ne kolme vetaria ja yksi ikkuna. Sitten sunnuntaina lajittelut. Sitä ennen treeneissä meni siis jo niin kuin, ihan, että mä olin ihan tyytyväinen niihin mun vetoihin, että mä pystyin ajan sen radan niin kuin se piti. Ei se mun mielestä ollut kivaa, eikä se näyttänyt mun mielestä sinänsä kauhean hyvältä, mutta mä pääsin sitä ajolinjaa mitä piti ja niin kuin pystyin tehdä ne asiat. Mutta sitten lajitteluvetoon, toki mä tiedän, että mulla on niinku siinä itselläni se ongelma myöskin, että kun ensin siinä treeneissä saa niinku sen tavallaan vireen päälle ja semmoisen rutiinin, että miten mä nyt aion sen radan ajaa, ja se alkaa mennä hyvin, ja mitä enemmän mä saan toistoja, niin sitä paremmin se menee. Sitten mä menen sinne varikolle ja seison siinä puolitoista tuntia, ja sitten mä pääsen ajamaan sen yhden vedon. Niin no se ei vaan onnistunut nyt tällä kertaa, ja mä ajoin sitten pihalle. Ja tietysti siitä nollat, ja se on raaka peli Lapualla, että siellä ei ole toista lajitteluvetoa, vaan se on se yksi, ja jos siitä on nolla, niin sitten ei jatketa sitä kisaa siitä eteenpäin. Eli lähdettiin kotiin. Ja auto vietiin Aijitekille, eli ne jatkaa sen kanssa, tehdään pakoputkea ainakin nyt sitten, ja vähän muutakin. Toivottavasti me keksitään siihen ohjaukseen jotain, että sitä pystyisi vähän helpommin ohjata, tai sitten mun pitää ehkä ruveta käymään salilla tai jotenkin, en tiedä. Siinä me ollaan ohjauspumppuhan, me ollaan vaihdettu sinne jo ja se vähän parani silloin heti alkuun, mutta nyt ei sillä oikein ole vaihtoehtoja sitten muuta kuin, että vaihdetaan hammastanko sinne ja toi 3-litrasen hammastanko on siinä on jotain eroa näihin muihin kuussylkyn tankoihin, että todennäköisesti se löytyy se vika siitä hammastangosta, että saisi se ohjauksen kuntoon, ja sitten mä katsoin siellä Lapualla sen jälkeen, sitten kun sä rupesit enemmän manaa sitä käsijarruhommaa, niin
vähän katsoin, että se on jarrupalat on aika finaali, että vaihdetaan sinne uudet palat taakse, niin mä luulen, että se ainakin paranee sillä, ei toki asento, jos siinä on, nyt pitää sitä vielä katsoa sitten. Niin, mä voisin tehdä jonkun lyhyen videon siitä ajoasennostakin itse asiassa, sen säädöstä ja ajovarusteista. Mä oon sellaista vähän suunnitellut, mutta se ajoasento nyt tällä hetkellä on kaiken kaikkiaan vähän kompromissi, että sitä ei saa sellaiseksi, että mä olisin siihen tyytyväinen. Ja sitten suurin ongelma tällä hetkellä on se käsijarru, että sitä ei olla oikein saatu mitenkään järkevästi, niin että mä pystyisin siitä kunnolla vetämään. Eli nyt niin kuin tuollakin ainut, miten mä sain edes vähän sen irrottamaan, oli niin, että mä otan ihan sieltä juuresta kiinni, että mä saan sitä edes jotenkin vähän vedettyä, mutta... Sitähän on siirretty jo silloin alussa oli... Se meinasit, että kyllä tää on ihan ok, no sitten eihän se ollut. Ja ei. Nyt se siirrettiin ja nyt silloin sitä testattiin, että kyllä tää on hyvä. Mutta sitten ajaessa se ei kumminkaan nyt ilmeisesti ei ole ainakaan niin hyvä kuin sen pitäisi olla. Ei. Mutta se on justi, että niinku, tavallaan mä ajattelen, että mun pitää nyt vaan oppia sillä ajaa ja sopeutua näihin asioihin, mutta sitten ehkä osa niistä on ainakin niin isoja, että ei niihin vaan voi sopeutua, vaan niinku jotain on tehtävä. Mut joo, se oli nyt sellainen viikonloppu ja auto on nyt siellä AJ-tekillä tosiaan. Ja sitten vähän tehdään muitakin muutoksia ja niin. Vähän pitäisi teippailla puskuria ja vähän pitäisi jotain teippailla levikkeitä ja kiinni ja se ikkuna tosiaan hajosi kans ja pleksit niin vähän pleksiä ja sitten kyllä. Mutta jos nyt jotain positiivista hakee, niin kumminkin tekniikka, moottori sajoit aika paljon ton viikonlopun aikana ja eihän siinä ollut niinku pelliä olisi tarvinnut avata muuta kuin siinä mielessä vähän rautettiin aina, että jäähtyisi paremmin. Jäähtymään, joo, siis sillä lailla kyllähän nyt niin kuin kaikki toimii, että nyt vaan ehkä enemmän sellaista hienosäätöä, että mun olisi sillä autolla hyvä ajaa. Niin kuin, voi olla, että jonkun mun mielestä se olisi ihan hyvä tollasenaankin, mutta... Viimeksi sanot sitä vetarihommasta, niin siihen nyt on omat ratkaisut ja nyt vähän ehkä tietää enemmän, kuin ei tähän ole... Tällaiseen minäkään perehtynyt 325-orkkiska osiin ja näin, että nyt tiedetään, että joo, se on susivetari se, mitä nyt on hajonnut, ja nyt tämä toinen merkki, mitä nyt just Motonesistakin saa, niin se pitäisi olla vähän parempi. Ja nyt se kestikin, ja että orkkisvetari olisi vielä, mutta onhan sitten nämä teetetyt vielä, että kyllä ne on tiedossa, että ei tarvitse niinku Niistä hirveästi puhua enää, että kyllä nämä vetarihommat on tiedossa ja ne on käsitelty. Joo, ne on tiedossa, sitten siinä autossa nyt on niin paljon kaikkea muutakin, mitä pitäisi niin kuin kehittää ja sen listahan on aina loputon ja niin paljon kuin vaan rahaa olisi ja olisi tekijöitä, niin ainahan niin paljon voi sitä autoakin kehittää, mutta mulla ainakin se raja tulee sen budjetin osalta aika äkkiä vastaan, että en mä voi niin kuin pistää siihen kaikkea, mitä mä haluaisin. Ja totta kai mä ymmärrän, että porukka niin kuin haluaa auttaa ja laittaa sillä hyviä vinkkejä, mutta sitten niin kuin, muistakaa, että mä en ole miljonääri. Niin, kyllähän se tiedetään tason tarkkaan, mitä pitäisi tehdä, jos niin, rupeisi että... uudestaan tekemään ja niin. Laittaa sitä rahaa. Kyllä. Joo, mutta sillä lailla mä haluan vielä kaikki kiittää, jotka mä auttoi viikonlopun aikana. Ja ei välttämättä ollut niin kuin mun tiimiläisille tai niille ihmisille, jotka siinä mun varikolla oli, niin myöskään kauhean mukavaa, koska mä olin aika huonolla tuulella koko viikonlopun, koska se ajaminen ei vaan niin kuin ollut kivaa, niin sitten myönnän, että en ollut mikään miellyttävä ihminen. Mutta kiitos kaikille, jotka silti jakso auttaa ja tsempata ja lainas osia ja haki osia ja teki kaikkea. Ihan huippuja tyyppiä. Mutta mun mielestä sitä pitää nyt vähän muuttaa. Ja uuden ahtimen mä haluaisin, että jos jollain on ylimääräinen ahdin, niin mulle voi lähettää. Karretti. Borgwarner. Karretti, jos jollakin on karretti. No joo. Keesarjalainen. Niin. Mutta mulla on uusia paitojakin, että jos haluatte avustaa tätä mun vetaria turpakassaa, niin ostakaa multa paitoja. Mut joo, nähdään seuraavalla videolla. Moikku!